Mulla on välillä semmosia biisejä, mitkä on niinku, no jotenkin siis kun mä alan niitä soitteleen, niin mulla tulee vaan semmonen ihan sikahyvä fiilis. Ja jotenkin tää biisi on nyt hitannut. Ketto mä oon saanut viime aikoina ollut semmonen kova, Ja sit mä haluan harjoitella niitä biisejä, ne on kans jotenkin, se biisin laulaminen on jotenkin paljon, se on paljon jotenkin aina niinku, mulla tulee paljon enemmän niinku fiiliksiä silloin, se on jotenkin tosi hauska. Okei, ootteko te valmiit, Välihyppää mun kiesiin, mä lähden kruisiin yksinä illatulle. Skopet pumppaa täysiin, mut se tuntuu mulle kuin hiljaisuuden meditaatios kaukana kaikesta hälinästä, mitä liiaks kuulen. Mä putsan mun mielestä liiat kunnes taas tunnen mun visikot ihan uuden. Saanko pitää tää fokus päällä tai... Et kuule mitään. Tää farttipeli kesken. Onko se vartti kesken? Hei, siellä on valkoinen pylly. Ei, selkää, tossa. Mitä nää sinä teet?